Saara oli päättänyt, ettei jää juhliin kuin pikaisesti. Hän oli luvannut itselleen, ettei antaisi yön viedä mukanaan, ei innostuisi hienoista vaatteista tai turhista jutuista. Siksi hän oli tullut paikalle rennosti, päällään kulunut harmaa huppari, farkut, hiukset kiireessä ponnarille sidottuina ja ilman meikkiä aivan kuten hän oli kotonakin. Hänellä ei ollut odotuksia, ei suunnitelmia, ei edes toivetta, juhlat pidettiin vanhassa puutalossa Loviisan keskustassa, kaupungin pienessä ytimessä. Seinät olivat täynnä vuosikymmenten patinaa ja ikkunoista näkyi hiljainen rantakatu. Musiikki pauhasi, mutta Saara ei ollut tullut tanssimaan. Hän etsi vain pientä rauhaa ja hetken hiljaisuutta, hän huomasi hänet heti siinä toisessa huoneen nurkassa, nauramassa suurella äänellä ystäviensä kanssa. Hänellä oli leveä, miltei lapsellinen hymy, joka sai ihmiset ympärillään rentoutumaan tai ainakin hämmentymään. Mies oli selvästi erilainen kuin ne, joita Saara yleensä huomasi. Hän oli juuri sellainen, jota hän ei osannut arvostaa, äänekäs, elehtivä ja vähän kömpelö, mutta samalla itsevarma ja aito. Miehen nimi oli Eero, Eero heilutti käsiään kuin kapellimestari, ja hänen naurunsa kaikui talossa. Saara ei tiennyt, miksi hän päätyi istumaan hänen viereensä vanhalle nahkasohvalle, joka oli siirretty syrjään muiden juhlijoiden tieltä. Ehkä se oli sattumaa, ehkä kohtaloa. He istuivat vierekkäin, ympärillä tyhjiä pulloja ja hämärää valoa, se olut maistuu kuin vetinen suru. Eero pilkkasi, vilkaisten Saaran kädessä olevaa tummaa tölkkiä. Saara naurahti vastaukseksi, sinä olet varmaan niitä, jotka tilaavat monimutkaisia drinkkejä vain vakuuttaakseen tyypit. Eero nauroi avoimesti, ja Saara tunsi jotain lämmintä pulpahtavan vatsassaan. Se oli ääni, joka tuntui aidoimmalta koskaan kuulemaltaan, he alkoivat puhua helposti, keskustelu soljui kuin vanhojen ystävien välillä, vaikka aiheet kävivät välillä raskaiksi. Saara valitti entisestä suhteestaan, vuokran kohtuuttomuudesta ja juoksevasta arjesta. Eero ei yrittänyt korjata mitään eikä esittänyt viisasta, hän kuunteli vain, juhla hiljeni vähitellen, ja kun Saara katsoi ympärilleen, he olivat ainoat, jotka vielä istuivat sohvalla. Hiljaisuus oli erilaista, pehmeää ja lämminhenkistä. Kun he päättivät lähteä, Eero tarjoutui viemään Saaran kotiin. Saara nyökkäsi, yrittäen hillitä yllättävää jännityksen tunnetta vatsassaan, autossa heidän kätensä koskettivat toisiaan keskikonsolilla. Kukaan ei vetänyt kättään pois. Se oli pieni hetki, mutta sähköä tihkuva ja merkityksellinen, kun he saapuivat Saaran kotiovelle, suunnitelma oli selvä, nopea hyvästely, ei lupauksia, ei aamupalaa, vain suudelma ennen eroa. Mutta Eeron katse ja hymy saivat Saaran epäröimään. Yksi suudelma johti toiseen, ja pian he olivat sisällä asunnossa, nauraen ja leikkien kuin kaksi vanhaa tuttua, ilma muuttui raskaammaksi ja tiheämmäksi, kun Eero kosketti Saaran kasvoja hellästi. Se pieni ele sai Saaran sydämen lyömään nopeammin. Heidän katseensa kohtasivat uudelleen, ja Eeron ilkikurinen hymy sai Saaran nostamaan kulmakarvaansa. Hän ei ehtinyt sanoa mitään, kun Eero veti hänet lähemmäs ja suudelma syveni. Seuraavana aamuna Eero oli jo hereillä, istuen keittiön pöydän ääressä, yllään vanha teepaita ja hiukset sotkuisina. Saara valmisti kahvia, vanha tapa, joka auttoi häntä järjestämään ajatuksiaan. Eero tuoksutteli kahvia kuin viiniä, ja hänen ilmeensä oli huvittuneen ihastunut, sinun pitäisi pyytää siitä maksua, hän vitsaili, heidän keskustelunsa jatkui, ja ajan myötä tapaamisista muodostui hiljainen rituaali, pieni maailma heidän kahden kesken. Eeron tavallinen kömpelyys ja avoimuus tekivät hänestä jotain, mitä Saara ei ollut osannut odottaa, kumppanin, joka kuunteli, oli läsnä ja jakoi elämän pienet hetket hänen kanssaan. Elämä tuntui uudelta ja odottamattomalta, mutta samalla luonnolliselta, mutta juuri kun kaikki näytti täydelliseltä, asunnon ovelle ilmestyi kirje. Se oli kirjoitettu käsin, ja sen sisältö sai Saaran sydämen pysähtymään jotain, mikä uhkasi horjuttaa heidän uutta, haurasta onneaan. Kirjeen sanat eivät olleet pelottavia, mutta ne kätkivät salaisuuden, joka saattoi muuttaa kaiken. Saara katsoi Eeroa ja ymmärsi, että tämä oli vasta alkua, heidän tarinansa todellinen testi oli vasta edessä, ja juuri kun he kääntyivät avaamaan oven yhdessä, ulkoa kuului hiljainen koputus kuin varoitus tai kutsu johonkin, mitä kumpikaan ei vielä ymmärtänyt. Kevään viileä aamu valaisi Loviisan kapeat kadut, kun Saara avasi asuntonsa oven varovasti.
Eeron ilme oli yhä hämmentynyt, mutta hänen silmissään oli päättäväisyyttä, joka sai Saaran tuntemaan olonsa samalla turvalliseksi ja uteliaaksi. Kirje, jonka he yhdessä olivat lukeneet, painoi heidän ajatuksiaan kuin raskas sumu, mutta ulkoa kuuluva koputus toi hetkellisen jännitteen heidän välilleen. Saara vilkuili ovea, joka oli nyt raollaan. Kukaan ei ollut siellä. Sen sijaan rappukäytävän seinään oli kiinnitetty pieni pahvitasku, josta pilkisti valkoinen kirje. Saara otti sen varovasti käteensä ja heidän katseensa kohtasivat. Eero nyökkäsi ja he sulkivat oven perässään, joko tämä alkaa muistuttaa niitä salapoliisijuttuja, joissa aina joku tunkee nenänsä asioihin, jotka eivät koske häntä. Saara kuiskasi ja yritti saada ääneensä keveyttä, vaikka sydän hakkasi tiheästi. Eero naurahti, mutta hänen silmänsä eivät nauraneet. Jep, ja juuri kun luulin, että saan viettää sunnuntain vain kahvin ja huonojen elokuvien parissa, he asettuivat keittiön pöydän ääreen. Saara avasi kirjeen hitaasti, kuin peläten sen sanojen vapauttavan pimeyden heidän arkeensa. Kirje oli kirjoitettu vanhalla, kauniilla käsialalla, ja siinä luki: Eero, tiedän kuka olet. Sinun on aika paljastaa totuus, ennen kuin on liian myöhäistä. Saara on vaarassa, usko minua. Saaran ja Eeron katseet kohtasivat uudelleen, ja hetken hiljaisuuden jälkeen Saara tunsi kylmän väristyksen kulkevan selkäänsä pitkin. Mikä totuus, hän kuiskasi. Eero puri huultaan. En tiedä. En ole koskaan saanut mitään tällaista ennen. Mutta joku seuraa meitä, he päättivät olla kertomatta asiasta kenellekään muulle. Se oli heidän oma salaisuutensa, kuin musta kissa, joka hiipi heidän elämäänsä varjojen lailla. Päivä kului, mutta Saaran mielessä pyöri vain yksi kysymys: kuka voisi haluta satuttaa heitä? Hän katsoi Eeroa, joka näytti tavalliselta, jopa hieman kömpelöltä mieheltä, mutta nyt hänen silmissään pilkisti jotain, mitä Saara ei ollut aiemmin huomannut varjo menneisyydestä. Illalla, juuri kun he olivat asettumassa sohvalle katsomaan heidän perinteistä huonojen elokuvien maratonia, puhelin tirisi. Viesti oli lyhyt: ole varovainen. Olen lähellä. Saara tunsi olonsa yhtä aikaa peloissaan ja jännittyneenä. Tämä ei ole enää leikkiä, hän sanoi hiljaa. Eero tarttui hänen käteensä, puristi sitä hellästi ja hymyili hieman väkinäisesti. Me pidetään huolta toisistamme. Mikään ei pysäytä meitä, mutta vaikka he yrittivät jatkaa normaalia elämää, jokainen varjo, jokainen ohikulkija sai heidät kääntämään katseensa. Loviisan hiljaiset kadut muuttuivat yhtäkkiä näyttämöksi, jossa menneisyys, salaisuudet ja tulevaisuus kohtasivat. Yön hiljaisuudessa heidän asuntoonsa ilmestyi uusi kirje, tällä kertaa ilman allekirjoitusta. Se oli vain yksi sana: luota. Saara ja Eero katsoivat toisiaan, ja heidän välilleen syntyi hiljainen sopimus: he selviäisivät tästä yhdessä, vaikka se veisi heidät syvemmälle kuin kukaan olisi osannut kuvitella. Mutta oven takana, juuri kun he sulkivat kirjeen, kuului raskaat askeleet. Joku oli tulossa takaisin. Sydämet löivät hulluna, ja hetken kuluttua heidän oli päätettävä, avata ovi vai jäädä pimeyteen odottamaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Saara puristi Eeron kättä tiukemmin, kun raskaat askeleet lähestyivät rappukäytävästä. Ilma heidän ympärillään tuntui paksulta, melkein hengittämättömältä. Heidän katseensa kohtasivat ja molemmat tiesivät, että nyt ei ollut aikaa epäröidä. Saara kurotti kätensä ja käänsi avainta lukossa. Ovi narahti auki ja heidän eteenen astui pitkä, tumma hahmo, joka pysähtyi juuri kynnykselle. Hyvä, että avasitte, hahmo sanoi matalalla äänellä, jonka sävy oli yhtä aikaa kiireinen ja rauhallinen. Valo paljastaa nuoren naisen, jolla oli lyhyet, tummat hiukset ja kirkkaat siniset silmät, jotka näyttivät läpivalaisvan kaiken. Hän oli pukeutunut mustaan nahkatakkiin ja farkkuihin, ja hänen ilmeensä oli päättäväinen. Minä olen Noora, hän jatkoi. Tiedän, mitä teille on tapahtumassa. Ja uskokaa tai älkää, minäkin haluan auttaa. Eero ja Saara vaihtoivat epäuskoisia katseita. Saara yritti sanoa jotain, mutta sanat jäätyivät kurkkuun. Noora. Eero sanoi varovasti. Mistä tiedät meistä? Ja mitä tarkoitat, että haluat auttaa? Noora astui sisään ja sulki oven perässään. En voi kertoa kaikkea nyt, mutta olen seurannut teitä jo jonkin aikaa.
Se, mitä teillä on meneillään, liittyy vanhoihin asioihin, joita en halua päätyvän teidän käsiinne, Saara tunsi kylmän hien nousevan otsalleen. Vanhoihin asioihin. Mitä sinä oikein tiedät, Noora istahti keittiön pöydän ääreen ja katseli heitä vakaasti. Eero, sinulla on menneisyys, josta et ole puhunut. Ja Saara, sinä olet joutumassa mukaan johonkin suurempaan kuin mikään, mitä olet kuvitellut. Eeron ilme meni vakavaksi. En halua sekoittaa Saaran elämää. Olen yrittänyt pitää kaiken menneisyyteni poissa täältä, Noora nyökkäsi. Se ei enää ole mahdollista. Joku haluaa estää teidät jatkamasta eteenpäin. Ja jos ette ole varovaisia, menneisyytesi palaa takaisin sellaisena kuin et osaa odottaa, Saara tunsi sydämensä hakkaavan rinnassaan. Hän vilkaisi Eeroa, joka näytti samassa tilassa yhtä eksyneeltä ja päättäväiseltä. Mitkä asiat? Mitä meidän pitää tehdä, Noora hymyili hieman, mutta katse pysyi terävänä. Ensimmäinen askel on luottaa minuun. Ja toisekseen varautua siihen, että mikään ei ole sitä miltä näyttää juuri kun Noora lopetti, heidän puhelimensa piippasi uudelleen. Viestissä luki vain, aika loppuu. Seuraa minua, jos haluatte selviytyä, Eero ja Saara katsoivat toisiaan, ja Saara huomasi, että jännitys oli muuttunut päättäväisyydeksi. Hän nousi ylös, silmät kirkkaana ja hiukset hieman huolimattomasti olkapäille laskeutuvina, jos me haluamme selvitä tästä, meidän on mentävä. Nyt Eeron ja Nooran kanssa Saara astui ulos asunnosta, ja kaupungin hiljaiset kadut tuntuivat yhtäkkiä entistäkin uhkaavammilta. He eivät vielä tienneet, mihin tämä polku heidät veisi, mutta yksi asia oli varma, mikään ei olisi enää ennallaan, ja juuri kun he katosivat varjoihin, joku seisoi asunnon ikkunan takana, katsellen heitä hiljaa hymyillen. Hänen kasvonsa olivat piilossa, mutta hänen tarkoituksensa selvä, peli oli alkanut. Kaupungin kadut olivat hiljaiset, mutta Saara tunsi jokaisessa askeleessa painavan katseen niskassaan. Kevyt tuuli kantoi mukanaan meren suolaisen raikkauden, mutta se ei pystynyt viilentämään sydämen kuumuutta, joka rytmitti hänen askeliaan. Eero ja Noora kulkivat hänen edellään, heidän varjonsa sulautuivat yhteen vanhojen kivitalojen seinien kanssa, Saara vilkaisi Nooraa, jonka kasvoilla oli yhä se sama päättäväinen ilme. Minne me oikein olemme menossa? Hän kysyi hiljaa ääni töksähdellen kuin yrittäen pitää pelon kurissa, Noora käänsi katseensa, ja vaikka hänen äänensä oli matala, se kantoi varmuutta. En voi kertoa kaikkea nyt. Mutta tiedän paikan, jossa voimme puhua rauhassa. Sinne ei pääse kuka tahansa, ja siellä on turvaa, ainakin toistaiseksi. He kääntyivät kulman taakse, ja astuivat sisään vanhaan tiilirakennukseen, jonka ovi narisi heidän jälkeensä. Sisällä oli hämärää, mutta lämmintä. Seinillä roikkui vanhoja valokuvia ja karttoja, ja keskellä huonetta oli suuri pöytä, jonka ympärillä oli tuoleja odottamassa heitä. Eero istahti pöydän ääreen ja huokaisi syvään. Tämä tuntuu joltain elokuvan kohtaukselta. En tiennyt, että Loviisasta löytyisi tällaista salakamarin tyyppistä paikkaa, Noora hymyili hiukan. Joskus pienet kaupungit kätkevät suurimmat salaisuudet. Ja usko pois, tämä on vasta alkua, Saara istuutui Eeron viereen ja vilkaisi ympärilleen. Hän huomasi pöydällä vanhoja asiakirjoja ja valokuvia, joista osa näytti siltä, että ne oli otettu vuosikymmeniä sitten. Yksi valokuva kiinnitti hänen huomionsa erityisesti, nuori mies, joka näytti hämmästyttävän paljon Eerolta, mutta hänen katseessaan oli jotain kylmää ja etäistä. Noora, kuka tuo on? Saara kysyi osoittain kuvaa, Noora hengitti syvään. Se on Eeron isä. Hän katosi vuosia sitten, ja siitä lähtien perheessä on ollut asioita, joita kukaan ei ole halunnut puhua ääneen. Eeron kädet puristuivat nyrkkiin. Isäni katoaminen ei ole sattumaa. Se liittyy siihen, mitä nyt tapahtuu. Minun menneisyyteni on sidottu siihen salaisuuteen, ja nyt se on tullut takaisin. Saara tunsi kylmän väreen kulkevan selkäänsä pitkin. Hän vilkaisi Eeron kasvoja, jotka hehkuivat päättäväisyyttä, mutta myös haavoittuvuutta. Hän ymmärsi, että tämä ei ollut pelkkää menneisyyttä, se oli heidän tulevaisuutensa. Noora avasi yhden asiakirjan ja osoitti siihen. Tämä on kirje, joka löydettiin isäsi katoamisen jälkeen.
Siinä on varoitus, jota kukaan ei ottanut vakavasti. Saara luki ääneen osan tekstistä, totuus on kinoksissa, mutta sen löytäminen polttaa sielun. Varokaa niitä, jotka seuraavat varjoista, eikö tämä kuulosta hieman liikaa vanhan saakan alkukappaleelta? Eero naurahti hermostuneesti, mutta hänen katseensa pysyi vakavana, Noora nyökkäsi. Mutta juuri näissä vanhoissa tarinoissa on totuus. Ja teidän on löydettävä se ennen kuin on liian myöhäistä, heidän keskustelunsa keskeytti äkisti oven pauke, joka kaikui hämärässä huoneessa. Joku oli tullut ja se ei ollut ystävä. Saara nousi nopeasti ja tunsi sydämensä lyövän kiivaammin kuin koskaan, olemme tulleet liian pitkälle takaisin kääntymiseen, hän sanoi hiljaa, Eero tarttui Saaran käteen ja katsoi häntä syvälle silmiin. Mutta yhdessä me selviämme. Mikään menneisyys ei voi erottaa meitä, Noora astui varjoista esiin ja hymyili hieman. Valmistautukaa, tämä on vasta alkua. Totuus odottaa, mutta se ei tule vastaan ilman taistelua, silloin oven takaa kuului kolahdus, joka sai heidän kaikki vartalonsa jännittymään. Varjo syveni ja heidän oli valmistauduttava kohtaamaan se, mikä oli piilossa heidän takanaan, eikä kukaan tiennyt, oliko se pelastus vai tuho, ja juuri kun he valmistautuivat avaamaan oven, pöydän kulmalle ilmestyi outo, käpristynyt paperinpala, johon oli kirjoitettu yhdellä rivillä vain yksi sana, luopukaa. Saara katsoi Eeroa, ja heidän välillään välähti ymmärrys. Heidän oli jatkettava, vaikka hinta olisi korkea. Seikkailu oli vasta alkanut ja varjot ympärillä olivat syvempiä kuin he olivat osanneet kuvitella. Viimeinen käpristynyt paperinpala pöydällä tuntui painavalta kuin ankkuri, joka yritti vetää Saaraa ja Eeroa takaisin turvalliseen satamaan, mutta he tiesivät molemmat, ettei paluuta enää ollut. Huoneen hämärään hiipi jännityksen ja odotuksen sähkö, kun Noora katsoi heitä vakavana, luopukaa, hän toisti hitaasti, äänessään varoituksen kaiho. Se on uhka, mutta myös haaste. Joku haluaa teidän luopuvan joko menneisyydestänne, toisistanne tai jopa omasta itsestänne. Saara puristi Eeron kättä entistä tiukemmin, tunsi hänen lämpönsä ja päättäväisyytensä. Emme aio luopua mistään. Eikä varsinkaan toisistamme, Eero nyökkäsi, ja hänen rinnastaan kuului syvä huokaus, kuin hän olisi viimein hyväksynyt, että kohtalo oli heidät sitonut toisilleen, ja tähän tarinaan, jonka juonet kietoutuivat tiukemmin kuin hän olisi koskaan osannut kuvitella. Noora nousi seisomaan ja katsoi heitä vuorotellen. Seuraava askel on vaarallinen. Meidän on löydettävä paikka, josta tuo kirje on peräisin, paikka, joka kätkee totuuden ja ehkä myös vastaukset teidän menneisyyttänne ja tulevaisuuttanne koskeviin kysymyksiin. Saara tunsi itsensä yhtä aikaa pelokkaaksi ja eläväksi. Hän vilkaisi Eeroa, joka hymyili hänelle rohkaisevasti, ja hetken aikaa heidän katseensa puhuivat enemmän kuin sanat koskaan voisivat. Lähdetään, Saara sanoi hiljaa, päättävästi. Noora avasi salaisen luukun pöydän alta, ja sen takaa paljastui kapea tikapuut, jotka johtivat kellariin. Ilman sanaakaan he laskeutuivat alas, jättäen päivänvalon ja turvallisuuden yläpuolelleen. Kellarin hämärässä oli kylmä ja kosteaa. Seinillä roikkui vanhoja vaatteita, pölyisiä laatikoita ja unohtuneita muistoja. He kulkivat varovasti, kunnes Noora pysähtyi suuren arkkujen äärelle. Tässä on se, mitä olemme etsineet, hän sanoi ja avasi arkun kannen hitaasti. Sisältä paljastui kasa vanhoja papereita, valokuvia ja päiväkirjoja. Saara ojensi kätensä ja tarttui pölyiseen vihkoon, jonka kannessa luki Eeron isän muistiinpanot. Hän avasi sen varovasti ja alkoi lukea ääneen. Päiväkirja kertoo tarinan miehestä, joka joutui valinnan eteen, valinnan, joka voi muuttaa kaiken, mutta vaatii uhrauksia, joita kukaan ei ollut valmis tekemään. Eero kuunteli tarkkaavaisesti, silmät himmeinä mutta täynnä toivoa. Ehkä tämä on meidän tapa ymmärtää, miksi menneisyys ei jätä meitä rauhaan. Yhtäkkiä kellarin ovi paukahti auki, ja heidän takanaan seisoi varjo, jonka kasvot peittyivät pimeyteen. Luopukaa nyt tai menettäkää kaiken, ääni karjaisi, ja tilan kylmä ilma sai Saara ja Eeron väreilemään, mutta juuri silloin Saara astui eteenpäin, katsoi varjoa silmiin ja sanoi kylmän varmasti, me emme pelkää teitä. Ja me emme luovu, varjo hymyili, ja hänen äänensä muuttui matalaksi, uhkaavaksi. Silloin tämä peli vasta alkaa, ja kun ovi sulkeutui heidän takanaan, Saara tiesi, että he olivat astuneet polulle, jolta ei ollut paluuta, mutta yhdessä he löytäisivät valon, vaikka varjot yrittäisivätkin nielemään kaiken, sillä heidän tarinansa oli vasta alussa.